Osmo, hei. Mitä? Menikö sulla jotenkin myöhään siellä karaokebaarissa vai kuinka? Kyllä. Tappiin asti. Veditte sitä kotiviinipiisiä koko illan vai vaihdot se välillä? Kyllä vedin ihan loppuun asti. Hamaan loppuunsa saakka. Jopa siinä määrin, että eräs arska pyysi minua kotiinsa jatkoille juomaan hänen tekemänsä kotiviiniä. Aha. Kyseinen tuote oli hieman hapokas. Jopa purskahteleva. Voisi sanoa hieman laattomainenkin. Niin sä meinaat sellaista, että säkällä alas ja sit ykällä ylös. Sama vuosikerta. Rock. Pistä Elvistä tulemaan, yritän parhaani siitä huolimatta. Akka. Thanks.